Sitten aina sanotaan ulkoasiainministeriössä, että pitäisi olla aina 3 M:ää mukana. Anteeksi, 4 M:ää mukana. Ne on matkustusilmoitus, matkustustiedote, matkavakuutus ja matka-asiakirja. Koska matkavakuutus on erittäin tärkeä, siinä ei kannata säästää yhtään mitään. Se kannattaa ottaa. Jos joutuu sairaalaan, niin se on todella monta tuhat. Jos kuolee, niin se on myöskin todella kallista. Ja silloin ne omaiset maksaa, jos ei ole matkavakuutusta. Tämä on matkustusilmoitus.fi. Joo. Matkustusilmoitus.fi. Silloin, kun on joku kriisitilanne, jos on tehnyt matkustusilmoituksen, niin ulkoasiainministeriöstä otetaan silloin tämä yhteys näihin henkilöihin, jotka on sillä alueella. Ja se kannattaa tehdä. Se on matkustus.fi. Se on tietysti ihan, ei ole pakollinen millään tavalla, mutta todella hyvä. Matkustustiedotte on semmoinen, että siellä on joka maasta minkälaisia on sillä hetkellä, jos on kriisi päällä tai joku muu. Myöskin kannattaa katsoa aina, kun menee jonnekin toiseen maahan. Se kannattaa katsoa myöskin sieltä. Ja se matkustusasiakirja tarkoittaa passia tai henkilökorttia. Niin. Joo. Mut tässäkin on semmoinen muuten, että kun ihminen lähtee nyt vaikka Yhdysvaltoihin, ne kysyy meiltä, että mitä sinne tarvitaan. Ei, kun silloin otetaan Yhdysvaltojen edustustoon yhteys ja kysytään. Ei meiltä. Se sekoittaa pikkasen kyllä, joo. Tehdä matkustusilmoitus.fi. Sinne menee, tekee sen. Mä aina sanon kaikille sukulaisille, että tehkää se, jos tapahtuu jotain, niin sitten ne saa kiinni. Koska oli kerrankin semmoinen, että tuolla oli La Palman saarella oli tulipalo. Ja sitten yksi äiti soitti meille ja sanoi, että miksi hänen pojalleen ei ole ilmoitettu mitään. Ei me voitu ilmoittaa pojalle, silloin ei ollut vielä tätä matkustusilmoitusta, mutta ei me voitu ilmoittaa, kun poika ei ollut ilmoittanut tietoja meille. Aina pitää itse ilmoittaa. Sitten on myöskin on päivystys, joka nyt on päivystyskeskus Suomessa. Ja se on auki siis 24 tuntia, 7 vuorokautta, 365. Ja sen numeron, mä voin senkin antaa tässä näin, on 0916055555. Sitten on vielä semmoinen Facebookissa kuin Nettikonsuli. Ja sieltä löytää koko ajan hyvää tietoa. Kerta kaikkiaan hyvää. Että näitä mahdollisuuksia on tosi paljon. Ja tietysti Suomen suurlähetystön sivut Madridissa. Ne on todella hyvät myöskin. Sieltä löytää vaikka mitä tietoa. Ja sitten vielä on, mun mielestäni mä oon jostain lukenut, ja tää on todella hyvä, että ei pelkästään 4 M:ää, vaan 5. Maalaisjärki. Sitäkin on hyvä käyttää, joo. Jos sä lähdet taas jonnekin muualle, niin sit sä haet sen sieltä. Se voi hakea sieltä itse. Ja, joo. Joo, se on ihan valtava. Sitten sä päivität sen seuraavan matkan. Nimenomaan päivität, kyllä. Wow.